Oikein hyvää lauantaita. Enää 10 päivä jouluun. Ja tänään maistelemme hyvin erikoista teelaatua, jännittävää shengpueria. Puer on fermentoitua teetä. Ja käytännössä tämä shengpuer on fermentoitua vihreää teetä. Nämä on tällaisia kakkuja tai levyjä. Tämä kakku on painoltaan 357 grammaa. Siitä sitten rikotaan joko käsin tai sitten tällaisella piikillä välineellä sopiva annos teelehtiä. Haudutaan tätä pueria tällä kertaa gaivanissa ja siihen erityisesti se kyllä sopii. Gaivan haudutuksessa erona tähän meidän normaali pannuhaudutuksen on se, että teelehtiä on paljon enemmän suhteessa veteen. Tässä siis minulla teelehtiä on 6,5 grammaa noin desiin gaivaniin. Teen sitten tällä kertaa pari haudutusta, mutta käytännössä haudutuksia voi tehdä niin monta kertaa, kun makua ja tuoksua riittää. Veden lämpötila on 90 astetta, eli se on suhteellisen kuuma, mutta ei kiehuva. Puerille on tyypillistä tietynlainen maanläheisyys. Eräs ystäväni sanoi, että tässä maistuu vanha hirsimökki. Tämä on aika pitkään fermentoitunut puer ja maku on miellyttävän pehmeä. Tässä on ihan selkeää savuisuutta ja aromikkuutta. Luonteeltaan tämä on aika voimakas tee. Toisessa haudutuksessa on todella kaunis punertava väri. Hauduke on vahvempi ja tanniinisempi. Kaiken kaikkiaan hyvin kompleksinen, hyvin monipuolinen maku- ja tuoksuprofiili. Teelehdet prässätään tällaiseksi niin kuin kakuksi, mutta itse lehdet ovat kokonaisia. Ja tässä nämä lehdet ovat aika isot, ehjät, kauniisti työstetyt. Tutki kuivia teelehtiä, tutki myös hautuneita teelehtiä. Jos teet normaalihaudutuksen teepannuun, tee useita haudutuksia ja seuraa, kuinka tee muuttuu haudutuksesta toiseen.